Hei kaikki! On suuri, keskikokoinen ja pieni ruokahaaste. Tänään olemme valmistaneet jotain uskomatonta Janelle, Mandylle ja Britneylle. Tarjolla on erikokoisia ruokia. Se, joka tekee parhaan suorituksen, voittaa. Tytöt, onnea teille! Vau! Voi, sain pienimmän fantan. Mandy oli ehdottomasti onnekkaampi. Mutta vielä onnekkaampi on Britney. Hän sai jättiannoksen. Kiva. Kyllä, se on kaikki minun. Okei, no minä aloitan. Missä se on? On erittäin kätevää juoda sitä. No, kiitos. Onko minun vuoroni? Jippee! Vau! Onpa kylmä, mutta todella maukas. Se oli virkistävää. Upeaa. Britney, mene. Vau! Olen niin innoissani. Vau! Se on uskomatonta! Eikö niin, tytöt? Me haluamme lisää. En halua syödä tulisia sipsejä. Ne pelottavat minua. Voi luoja! Katsokaa vain tätä karmivaa laatikkoa. Oi, se on viimeinen asia, jonka syön elämässäni. Se on kamalaa! Voi ei! Auta minua! Mandy, sinun pitäisi aloittaa ensin. Voi luoja! Oi, minulla on jo kananlihaa. Pieni osa ei ole ollenkaan pelottava. Voi, se on niin tulista. Jane, sinun vuorosi. On Britneyn vuoro? Ei. Jill. Tietenkin! Bingo! Odota hetki. Tiedän, mitä täytyy tehdä. Hei! Kaikki! Tänään kokeilemme maailman tulisinta sipsiä. Esittelen teille tämän vaarallisen tuotteen. No, niin. Aion nuolaista sitä. Ja suuri palaa jo. Mutta pidän yhä pintani. Se on ihan oikein. Oletpa rohkea. Hei, muistakaa tilata kanava ja painaa kelloa. Tukehdun nyt. Syön yhä tätä sipsiä. Oi, se sattuu, tytöt. Mitä tulee tapahtumaan? En jaksa enää. Hei kaikki.